taas maailma. Tai siis huomenta maailma. Mä taidankin nyt mennä leipomaan meidän serkun, mun ja Snown serkun synttärikakkua. Sillä on tänään synttärit. Pitää pestä hampaat ennen kuin laittaa suuhun makiaa. No niin, hampaat on pesty. Ja nyt pitää käydä vielä vessassa. Ei saa kurkkia. Vessassa on käyty. Ja nyt sitten... pimeä puoli. Mahtavaa. Valot tuli takas. No niin. Sitten kylppäri. Oh. Hei! Siska. Sä metelöit liikaa. Sori, piti käydä kyllä vessassa ja muutakin. Mut nyt mä kyllä... Onko sä vieläkään pessyt edes hampaitas? Pesin, just. Nyt pitää käydä suihkussa. Ihan tarkka kaikissa jutuissaan. Mä kuulin ton! No sä oot tarkkaa. Teitkö sä tänään sen kakun? Teen, sitten kun ehin. Muuten, äiti tulee kylään. Ui, tuleeko mahtavaa? Joo, me en ole varma monelta. Sanokaa se jotain heti aamusta tai... Eikä! Heti aamustako? Mun pitäisi leipoa se kakku ennen kuin kaikki vieraat tulee. Ja ei! Se on äiti! Viivyttele sitä! Mun pitää leipoa kakku! Joo, mä koitan. Hätätapaus! Hei äiti, oot sä kattonut vielä aamun uutisia? Oi. Eipä ole. On hyvä idea katsoa ne nyt heti. Tänään tulee ne 0,5 tunnin uutiset. Hienoa. Saisinko minä ensin jotain pientä naposteltavaa keittiöstä? Odota, mä voin käydä hakea, kun mun sisko on just siivoilemassa aamutarpeita. Voinko mä lainata tätä aamupuuroa, kun... Joo. Jos äiti haluaa naposteltavaa. Kyllä haluaa. Tarvitsee jotain nassiimenia ja porkkananpalasia ja niin edespäin. Joo, okei. Nyt tääkin kiireesti, kun kato. Okei. Jauhot. Mä toin sulle tällaista, että tässä on pähkinöitä ja vähän puuroa näköjään ja sitten on ihan tavallista kahvia. Maitoa. Hienoa. Missä voin syödä? Hei, tule myöhemmin katsomaan meidän makuuhuoneen, mutta älä ihan vielä, kun meillä on Porkkanat. juttua kesken. Lehti. Mitä tuo höpötys on? Mitä menen katsomaan? Ei mitään. Hän vain järjestelee koivamme. Tuolla, että ei se ole sen suurempaa. Oi, salaattiko jo? Myyttekö te? Ei, se on vain korjossa meidän kaikki salaatit. No niin. Kakku on kohta valmis. Enää pitää laittaa se vain. Oho, uunissa olikin. Aina sitten et kauheasti sotke sitä sohvaa. Ne on tosi arvokkaat. Hyvä. Ottaisiko uutiset päälle? Mä unohdin melkein. Vihreää ruohoa. Sitten vain. Oi, hiljempaa. Kaikki ihmettelee. Sori, pitää laittaa kakku uuniin. No, kakku uunissa. Sitten vain uuni päälle. Nyt se paistuu. Onko tuo uunin ääni? Nyt minua alkaa mietityttää. Mahtavaa. Nyt se on varmasti valmis. Nyt minä tulen. Karjun kuin iso paha susi. Edestä pois. Mitäs täällä tapahtuu? Ei mitään hämmentävää. Ai jaa, hassua. Mä kuulen vaan autoääniä. Mitä sinä teit? Kokkasitko sinä täällä vasta sitä synttärikakkua? Sen piti olla valmis. Ei, sinä mukaan jokin kokki. En kokailut mitään. Minä lähden nyt kotiin. Tulen kello 12 takaisin. Äiti, kello on minuutin päästä 12. Minä tulen kello 1 takaisin. Hei hei! Äiti on ilkeä. Ja se vetää taas rönät. Minä tulin karvat edeltä. Selvä. Okei,
Okei, nyt kakkia pois uunista ja se pitää vielä No niin, kakka on valmis ja se on tällainen ihan... Äiti lähti. Hyvä, koska sitten mä ehdin pistää... Ja se hajotti näköjään TV:n tai tiputti sen. Mahtavaa. Ai joo, automaattiset valot tietysti. Just sisko pyöhtänyt hammasarja tuolla. Se on sama asia. Mulla oli kakkossarjan hammasarja, jotenka mulla on vähän erilainen kuin sisarella, niin no, se on sama väri. Jos huomasitte, hänellä oli tässä semmoinen hieno valkea systeemi. Minulla ei ole. Tuossa tuo valkoinen systeemi, ihan sama. No, joo. Paha poista hammasta. Hyvä. Ja nyt sitten hammasarja pois. Sisältöstä on vähän sotkusta. No, kaikki on tottunut jo siihen, että täällä on vähän omituista sitten. Ja nyt! Yläkertaan. Ja tänään kokkiohjelmassamme tehdään kanaburgeria. Laitetaan kana uuniin. Hei! Tän piti olla maailmaa, eikö siis elämää. Eikä kokkiburgerijuttu. Se oli TV. Siska! Mitä? Mä katsoin TVtä ja katsoin löytää sieltä sopivan kanavan. Menisin rikkoakin astiat, mutta ei se haittaa mitään. Ja nyt katsomme erikoista luontomaa. Moi! Moi, tervetuloa. Tuu vaan sisälle. Okei. Mä tuon myös tän mun lahjan. Upea lahja. Laita vaan ovi kiinni ja voit mennä yläkertaan. Kiitos. Moi! Palaako täällä jossain? Mitä nuo äänet ovat? Se on vaan TV, joka on päällä. Ai, mahtavaa. Tulin syntymäpäiväjuhlille. Kiitos. Mä koputan. Synttäri! Tyttö on majassa! Joo, tuu vaan sisälle. Siellä näyttäisi satavan. Kiitos. Hyvää syntymäpäivää! Joo, älä välitä tästä äänestä. Äiti, nyt se TV pois päältä. Joo. Ja tule tervehtimään synttärisankaria. No oi kun olet suloinen. Hyi, jääk. Ei hätä. Lopettaisitko neiti, rouva, mikä sä olet? Irrottakaa tää musta. Oikeasti äiti, toi on tosi noloa. Niinpä, yritä niinku käyttäytyä niinku synttäreillä kuuluu. Voi päivää Marjaana! Miten ihana nähdä sinua täällä pitkästä aikaa. Oi, Muistatko pommisi? Ei kun lapsiesi mummi. Unohdin jo lähes kaiken. Halataanpas nyt. Kiitos äiti. Mahtavaa. Tulehan nyt äitiseni. Tule, mennään Kyllä, mennään. vessaan. Kyllä, menemme vessaan. Se oli hyvä paikka aina silloin nuoruudessa, kun mä leikin. Älä niiden olla siellä. Joo, vessassa. Joo, ja tehdään jotain hauskaa. Mä haluun soittaa pianoa. Ei, sä et soita mun pianoja. Ja plussaks, se on flyykeli. Mitäs mennään vaikka yläkertaan? Sit voidaan avata vaikka lahjat tai jotain. Onks toi suihkun ääni?
Lopeta se suikuttaminen. Tää on niinku tärkeämpääkin. Joo! Mökkä! Sanoin sen ensin! Vanhemmat. Mennään yläkertaan. Lopeta toi hyppiminen. Sä saat lahjasta kohta. Voi! Minun lahjani on paras kaikista stylein. Oi Marjaana, sinä se osaat olla niin nuorisomainen. Kun minä muistan, niin en ole käynyt siis suihkussa niinku 20 vuoteen. Katso, olen näin likainenkin. Se uskotaan. Niin, sinä olet puhdas ja hyväuskoinen. Mutta minä se en usko mihinkään. Minä olen täydellinen juuri minänä. Mä toin tällaisessa vadissa nyt nää lahjat. Oletpa sinä kätevä käsistäsi. Joo. Mä annan eka. Hyvää syntymäpäivää. Ai mitä jäädä flamingonkin! Se tulee mun sängyn peemolle luuks. Näytä se kaikille. Mä en edes nähnyt sitä. Ehkä mä katsoin sun sänkyä. Niin, näytä se tossa. Se lähtee lentoon. Seuraava. Mä voin antaa seuraavan lahjan. Minä puhun itse. Sinun ei tarvitse kuule mummelini puhua minun puolesta. Ota lahjasi ja hei. Tässä ikioma posliinimuki. Onpa se kaunis prinsessa, ai hei. Siinä voi juoda. Kato nyt. Niin joo, voi. Nyt minulla. Ja ne väistäkäs Marjaana. Minä annan minulla. Ole hyvä kultaseni. Kaunis kruunu! Minä sanoin, että nuoriso pitää kruunuista. Posliinimuki. Sen pitäisi antaa vain nuorison olla kuolleita. Toi ei... Hei, annetaan meidän lahja. Toi ei oo kruunu vaan panta. Joo, mä käyn hakea sen. Täältä sitten tullaan. Olepa hyvä. Ikioma puntari. Täti Marjaana. Näitkö sä? Kyllä. Mä en tajua, miksi näin tuplaa tällaisen hörpelöihin noita. Hei, kuule äiti. Toi ei ole tuhlaamista, vaan synttärilahja. Se on tuhlaamista turhiin ostoksen posliinimuki. Tästä sä voit katsoa. Siis 5 senttiä. Ja toi Tästä maksaa varmaan sä voit 5. katsoa paljonko sä painat. Pari mä painan. Paljon. Aina. Sä oot aika pullee. Mutta. No niin. Mitä jos vaikka mennään leikkimään? Joulus leikkimään sateeseen! Mahtavaa.